pistettä, että tässä täytyy saada korkeat pisteet. Mutta tekniikka on puhdasta kiinalaista tekniikkaa, tuollainen kiinalaistyyppinen ojennus varsin aikaisin. Noin, ja sieltä väännetään hyppy pystyyn. Hieman huono, löysä eteenmeno. Huima parannus. Julia Koltunova lähtee käsin seisontaan. Eteenpäin 2 volttia koko kierteellä tulossa, ja hän on vasta 12, ja se selittyy taas kerran tuolla avaushypyllä, joka on kertoimeltaan vain yksi. Löysänä veteen. Hän sai välierissä 72 pistettä. Uskon, että erän 64 pistettä. Voi olla tiukassa nyt. Kyllä. Kyllä. Avaus. Saa yhtään vähempää nyt tuomarin tästä. Kyllä. Tämä on teknisesti erittäin hyvä. On. Ja tuo polstahdus on todella vähäinen tuohon veteen tulossa. Pieniä polvivirheitä siellä täällä.